Tässä on maatilan isäntä Kalle. Kalle omistaa paljon suuria työkoneita. Ehkä vähän liikaakin. Kallen lempityökone on tämä kaivuri nimeltään Danny. Kalle ja Danny ovat kokeneet kaikenlaista yhdessä. Tämä tässä on taas urakoitsija Heikki, joka on etsinyt sopivaa työkonetta jo jonkin aikaa. Mutta palataan Heikkiin hieman myöhemmin. Eräänä iltana maatilan isäntä Kalle selaili huutokaupat.comin sivustoa ja tajusi tarvitsemansa uuden kaivurin. Mutta sitä ennen vanhasta oli erottava. Kalle pohti erilaisia tapoja, kuinka saada Dannyn kaupatuksi. Itse koneelle hän ei uskaltanut suunnitelmistaan hiiskua. Sitten hän luki, että huutokaupat.comissa meklari myydättää koneen asiakkaan puolesta. Tarvitsi vain painaa nappia. Meklari Kari saapui tarkistamaan Dannyn. Sehän on hyvä kaivuri, meklari totesi, jonka jälkeen sovittiin hinta ja otettiin kuvat. Kari täytti myynti-ilmoituksen Kallen puolesta. Hetkessä ilmoitus levisi ympäri Suomen ja tavoitti paljon ostajaehdokkaita. Kaivuri sai toinen toistaan parempia ja vielä parempia tarjouksia. Viimein Kalle sai puhuttua Dannyn kanssa. Laitoon sut myyntiin, hän sanoi. Danny suhtautui asiaan hyvin. Heikki, joka ei vieläkään ollut löytänyt itselleen sopivaa työkonetta, näki Kallen ilmoituksen. Meklari Kari soitti Kallelle kertoakseen, että huutokauppa oli päättynyt ja tavoitehinta oli jopa ylittynyt. Kauppojen jälkeen Kallelle jäi vain koneen luovutus Heikille. Kalle toivotti Dannylle hyvää matkaa. Ja näin Heikki sai kauan kaipaamansa kaivurin. Ja Kalle rahaa uusiin hankintoihin. Huutokaupat.com. Myydetä työkoneesi meillä.